Moikka! Tällä videolla näytän, kuinka saat tehtyä helpon palepalmikon, johon tulee keskelle ristipistokuviointi. Aloitetaan luomalla 6 jaollinen määrä silmukoita. Neulot tämän jälkeen yhteensä 2 kierrosta, 4 oikein, 2 nurin joustineuletta. Eli neulo oikein, ensin 4 kertaa. Näin, ja sitten 2 silmukkaa nurin. Tämän jälkeen taas 4 oikein. Ja sitten 2 nurin. Jatka neulomista näin, kunnes olet neulonut yhteensä 2 kierrosta tätä samaa joustineuletta. Neula seuraavalla kierroksella 4 silmukkaa oikein, kiertäen jokaisen silmukan kohdalla langan 2 kertaa puikon ympäri. Eli kun pistät puikon silmukasta läpi, kierrä normaalin 1 kerran sijaan lankaa 2 kertaa puikon ympäri. Näin syntyy ekstra iso silmukka. Neula sitten 2 silmukkaa nurin, ihan tavallisesti. Tämän jälkeen taas 4 oikein. Ja kierrä jokaisen silmukan kohdalla lankaa 2 kierrosta puikon ympäri. Neulo sitten taas 2 silmukkaa nurin. Ja tämän jälkeen taas 4 oikein tehden tuplakierrokset langalla puikon ympäri. Jatka tätä kuviota kierroksen loppuun asti. Kolmannessa vaiheessa nosta ensin 4 ekstra isoa silmukkaa neulomatta oikealle puikolle. Näin. Vedä sen jälkeen silmukoista ensimmäinen ja toinen silmukka 3. ja 4. yli ristiin. Näin. Siirrä sitten kaikki 4 silmukkaa vasemmalle puikolle ja neulo kaikki normaalisti oikein. Sen jälkeen neulo 2 silmukkaa nurin. Tehdään taas ristiinveto, eli nosta ensin 4 silmukkaa neulomatta. Vedä sen jälkeen silmukoista ensimmäinen ja toinen, 3. ja 4. silmukan yli. Siirrä sitten kaikki silmukat takaisin vasemmalle puikolle ja neulo 4 seuraavaa silmukkaa oikein. Nämä silmukat ovat juuri ne, jotka äsken siirsit ristiin. Neulo sitten 2 nurin. Tämän näköistä jälkeä työstä alkaa syntymään. Jatka kuviota. Nosta 4 silmukkaa neulomatta. Vedä ensimmäinen ja toinen silmukka 3. ja 4. silmukan yli. Siirrä kaikki 4 silmukkaa takaisin vasemmalle puikolle ja neulon 4 silmukkaa oikein.
Neula tämän jälkeen kaksi silmukkaa nurin. Jatkan näin kierroksen loppuun asti. Nyt aloitamme taas uudelleen vaiheesta 1, eli neulon 4 oikein 2 nurin joustineuletta yhteensä 2 kierrosta. Tämän jälkeen tulee taas vaihe 2, jossa neulat 4 silmukkaa kiertäen jokaisen silmukan kohdalla langan 2 kertaa puikon ympäri. Näin saat normaalia suuremmat silmukat, jotka on helpompi vetää kolmannessa vaiheessa ristiin. Neula 2 silmukkaa tavallisesti nurin. Toista tätä kuviota kierroksen loppuun asti. Kolmannessa vaiheessa nosta ensin 4 silmukkaa neulomatta vasemmalta puikolta oikealle puikolle. Vedä sitten ensimmäinen ja toinen silmukka kolmannen ja neljännen silmukan yli. Siirrä kaikki 4 silmukkaa takaisin vasemmalle puikolle ja neula 4 oikein. Neula tämän jälkeen 2 silmukkaa nurin. Ja sitten aloita sarja alusta. Nosta 4. Vedä ensimmäinen ja toinen silmukka kolmannen ja neljännen yli. Siirrä kaikki 4 silmukkaa takaisin vasemmalle puikolle. Ja neula 4 silmukkaa oikein. Neula tämän jälkeen 2 silmukkaa nurin. Jatka tätä kuviota kierroksen loppuun asti. Toista näitä 3 vaihetta niin kauan, kunnes neule on haluamasi mittainen. Ja tältä valmis neule näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon.